Kuvausryhmämme on etsinyt Hummeldalin erakkoa jo usean kuukauden ajan. Saimme kalastajalta vinkin, että erakko voisi löytyä tältä saarelta. Nyt voin sanoa, että pelottaa aivan perkeleesti. Majoitustilat. Ovi näyttää olevan avoinna. Tunnen kyllä savun tuoksua nenässä. Täällä on nuotio. Nuotio jossain. Aha, näen tuolla liikettä. Olen miettinyt, miten häntä lähestyy. Olemme päättäneet viedä lasihelyjä, niin kuin uudisasukkaat tekivät Intiaalin aikanaan. Iltaa. Onpas pelottavan näköinen kaveri. Tunnussana. Tunnussana. Olemme ystäviä. Otatko huika? Jos et tiedä sitä, niin jos et tunnussana tietää, että otatko huika? Ollaan ystäviä. Ai joo, niin. Ai se. Kyllähän tää liian oikein kunnon tunnussana. Joku sä tiedät, että kato. Puhuu sekavia. Puhuu sekavia, veikkaisin, että aika kovaa. Säästetään juoda ihan nyt tosta niinku. Kova alkoholin käyttö on ollut kaverilla taustalla. No. Anna mennä vaan. Hyvästi selvä viikko. No niin, pelottaa niin perkeleesti. Sinnehän sitä menee. Kyllä tästä vielä alkuun päästään. Oi herranjumala sentään. Sehän muiluttaa koko pullon. Jestas. Palataan.